Hei, lopetappa. Lopetappa. Suomessa ja vastikään olen Miamiissa saanut itselleni puhelimen applikaation nimeltä Uber. Ja olen päässyt myös testaamaan tätä kyytipalvelua. Huomenta. Tervetuloa pitkästä aikaa minun päivääni. Tänään on perjantai 13. päivä. Saa nähdä mitä tänään tapahtuu. Mut ei muuta kuin valmistaudutaan töihin. Oota. No niin, huomenta. En jaksanut tuossa äsken hirveästi puhua, koska kello 6:30. No ei enää, mutta äsken oli. Ja näin, olen mun systerillä hoitamassa lapsia. Tällä hetkellä täällä on vain yksi lapsi kotona, mutta tänään tulee 2 lisää. Systeri lähti miehensä kanssa Barcelonan GPC:n katsomaan formuloita. Ja näin, tosiaan on pitkästä aikaa jäänyt taas nämä mun videot vähän vähille, mutta koitetaan taas vähän tsempata, niin tervetuloa minun päivääni. Tänään on tosiaan perjantai 13. päivä. Mulla ei yleensä tapahdu mitään pahaa, mutta katsotaan nyt. Mulla on kyllä tosi huono tuuri. Yleensä aina. Mutta joo, niin siis perjantai 13. päivä toukokuuta 2016. Jatketaan kohta. Minä olen nyt koiran kanssa täällä lenkillä. Tai no lenkillä pistäämässä sitä täällä. Ja hyppäys työpäivän jälkeiseen hetkeen. Hei, joo, mä pääsin just töistä. Mä oon vielä täällä kellarissa. Vaihdoin nyt just vaatteet, että myös nyt lähden käymään vielä kaupassa. Mun pitäisi jaksaa kun mä pääsen kotiin, tai siis kotiin, niin jaksa tehdä tytöille ruoka. Ja sit pitäisi jaksaa käydä lenkillä. Ja käyttää koira ja niin. Mutta lähdetään nyt käymään siellä kaupassa ensin ja katsotaan sitten, mitä tää päivä vielä tuo tullessaan. Kello on nyt 2:15.
päässyt töistä kotiin, tai siis tänne varakotiin, ja mä en vielä jaksanut lähteä lenkille, koska yritän aikatauluttaa nyt sillä tavalla, että alan tekemään tytöille ruuan, laitan sen ruoan uuniin ja sitten ehkä jaksaisin käydä lenkillä. Ehkä. Mikä on hyvin järkevää laittaa huulipunaa ja tällaista ennen lenkkiä, mutta en nyt halunnut näyttää tässä videolla ihan piiriseltä työpäivän jälkeen. Ja näin. Mulla ei tosiaan ole pitkään aikaan tullut taaskaan videota yllättäen. Mua ärsyttää pyydellä sitä anteeksi aina, mutta anteeksi nyt vaan taas kerran, että en ole tehnyt videoita. Ja en sitä nyt enempää selittele, miksi ei ole tullut, ei nyt vaan ole tullut. Sellaista. Mulla on tosiaan nyt tässä niinku 3 lasta kaitsettavana viikon ajan. Ja saa leikkiä vähän kotiäitiä. Ja voin kertoa, että mun siskolapset ei ole mitenkään kauhean rauhallisemmista päästä, että semmoista ADHD-meininkiä on. Ja kovasti tytöt kyselee, että saako ne tulla mun videolle, mutta mä en oo heitä nyt tähän luvannut, koska mä en tiedä, mitä mun isosisko olisi siitä mieltä, että saako he olla, ja mä en nyt viiti alkaa minnekään Espanjaan heidän lomamatkaa niinku Espanjan soittelemaan ja heidän lomamatkaa häirittämään, että saako tytöt olla mun My Day-videolla. Aletaan tekemään ruokaa. Tänään on luvassa makaronilaatikkoa, joka lapsen herkkua, varsinkin mun tekemänä. Niin aletaan tekemään se ja sitten lähdetään lenkille. Ja loppuilta meneekin sitten varmaan völläillessä. Mulla on ollut nyt koko viikko aamua ja mä oon ihan vitun poikki. Siis mä oon nukkunut niin huonosti joka yö ehkä joku 4 tuntia. Aivan niinku puhti pois. Mutta huomenna saa nukkua pitkään, koska on lauantai. Niin tosiaan tänään on perjantai 13. päivä. Ja ei ainakaan tähän mennessä nyt vielä tapahtunut mitään kauheata. Katsotaan, poltanko mä otan taloon, kun mä alan kokkaa. Sormet ristiin. Että silleen. Joo. Aletaan kokkaileen. No niin. En tiedä, kuinka pinossa tää nyt on tää kamera. Tää on kyllä ihan saatanan pinossa. Kokeillaan täällä näitä erilaisia menetelmiä saada kamera pysymään. Nythän sä et oo hirveen vinossa. Joo. Okei. Mitä tarvitset? Makaronilaatikko. Makaronia. Alennusjauhelihaa. Siis maistuu paljon paremmaltakaan alennusjauhelihaa. Ja vuoka. Uuni päälle. Ja hella päälle. Sitten me tarvitaan nyt punapuna. Ja onko nyt niin, että meidän tytöt on juonut maidot? Eli nyt soitetaan meidän pikkuriiviöille, että pitää tuoda maitoa. Hei, ootteko te vielä siellä kaupoilla? Hei, oota, käy ostaa maitoa. Niin, sinistä maitoa, kevyt maitopurkki. 1 purkki. Joo, kiitos, hei.
Olinko se väärä hellan päällä? Niin. Makaronilaatikko on valmis menemään uuniin. Nom nom. Mummo aina sanoi mulle, tai mummo aina teki silloin pienenä mulle makaronilaatikkoa, koska se on mun lemppariruoka. Sen pitää laittaa aina oikeata voita tuohon päälle, että siitä makaronista tulee semmonen ihanan rapea. Mut nyt laitetaan se uuniin ja se saa olla siellä uunissa noin tunteroisen ehkäpä 50 minuuttia viiva 60 minuuttia, jotain siinä vain. Sitten sen näkee, kun se on valmis. Ja joo, mä alan miettimään sitä lenkille lähtöä, kello on 5:30. Ja Kauniit rohkeat alkaisi kohta. Mä haluaisin ehkä alkaa sitä katsomaan. Mut mietitään. No niin, lenkillä käyty, makaronilaatikko otettu uunista. Aika herkku. Nyt sitten teidän kanssa viimeiset päivitykset. Kamera nätistyy paikalleen. Tätä. Tule. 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 Tässä on meidän Kasper. En muista minkä ikäinen hän on, mutta ehkä jotain puoli vuotta. Ihan pieni pentu. Joo, okei. Sano Kasper, hei tänne kameralle. Tykkään musta. Joo, kiitos. Mut joo, jaksoin käydä ihan pienen lenkin. 3 kilsaa. Aika paska. Ei tullut edes kuuma ja ehkä jää vähän paskamaku suuhun, koska olisi nyt pitänyt olla vähän reippaampi. Mutta mä lupaan, että mä käyn huomenna. Mutta joo, mun loppu my dayhin ei oikeastaan kuulu muuta kuin, että mä nyt syön, käyn saunassa, alan minun ihania riiviä kakaroitani tai lainakakaroitani ja sitten ootas tulee, tänään ei tule jääkiekkoa, huomenna tulee. Ja sit se on varmaan niinku perus vampyyripäiväkirjat, Big Bang Theory, mitä näitä nyt on. Et silleen, ja Netflixiä. Aika tylsää. Tämä viikonloppu menee nätisti tyttöjen kanssa ja ensi viikonloppuna tulee Niina Ouluun, mitä mä oon oottanut tosi kauan. Me ei ole pitkään aikaan käyty viihteellä yhdessä. Ja joo, ei muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Kiitos jos katsoit. Somet löytyy alhaalta. Ja hei, mulla apua. Mulla oli joku juttu. Apua. Mä en muista mikä juttu mulla oli. Herra Jumala. 3 hours later.